Little Friends. Rakkauslaulu. We're best friends forever. Kiva päästä soittamaan. Hän teki rakkauslaulun. Joo, Jacob kyllä yllätti sillä. Ai rakkauslaulun. Moi Titet. Moi Jacob. Ai, moi Olivia. Fanit! Mennään ennen kuin meidät nähdään. Onko heillä faneja? Näin mä on. Kiljuvia tyttöfaneja. Kylläpä he olisivat kateellisia, jos tietäisivät, että Dream Boysin laulaja kirjoitti rakkauslaulun Olivialle. Hei, mitenköhän hän sai nimesi rimmaamaan? No, saamme sen pian selville. Katsokaa! Jacobin lauluvihko. Ei sitä saa avata, se on henkilökohtainen. Joo, mutta jos sen välistä putoaisi joku sivu, se pitäisi lukea, jotta sen voi laittaa takaisin. Lue se meille, Andrea. Rakkauslaulu. Kuunnelkaa sanoja. Tytöt! Söpöin näkemäni tyttönen. Niin kiltti ja ystävällinen. Ei niinkään älyllä siunattu ja nyt on hyvästit lausuttu. Kanssasi vietin upeimman kesäni. Oi ainoa oikea Suusini. Suusi! Ehkä hän ei keksinyt mitään, mikä rimmaa Olivian. Se jatkuu. En halua kuulla. Unohdin lauluvihkoni. Ai, kiitos Andrea. Mitä? Miten saatoit? Sen kun pidät rakkauslaulusi Suusista. Ja tiedoksesi, et keksinyt mitenkään hyviä sanoja. Olet siis yhtä huono laulujen tekemisessä kuin romantiikassa. Miten kehtaat näyttäytyä täällä kaiken tekemäsi jälkeen? Tiedän eläimiäkin, jotka käyttäytyvät paremmin. Jopa ne kurittomimmatkin. Tuhoan yhteystietosi saman tien Olivian kännykässä. Poista, poista, poista. Jos sinulla on jotain asiaa hänelle, kerrot sen ensin minulle. Vaihdoin soittarinkin. Ai hyvä, sait lauluvihkos. Joo, mielestämme sun pitäisi jättää laulussa mainitsematta, että Suusi oli koirasi. Koirasi? Joo, vanha koirani Suusi. Tuu Jacob, pitää mennä. Bolivia! Bolivia? Rimmaa Olivian kanssa. Nyt voit kirjoittaa rakkauslaulun loppuun. Tytöt ovat outoja. Lego Friends.